HYÖ, eli Helsingin yliopiston ainejärjestöläiset, on puoluepoliittisesti sitoutumaton edustajistoryhmä. HYÖ puolustaa opiskelijoiden yhteisöjä ja oikeuksia yliopistolla ja koko pääkaupunkiseudulla. HYÖLin 2022 vaaliteemat ovat järjestöjen ja opiskelijayhteisöjen tukeminen, opiskelijoiden vaikutusmahdollisuudet Helsingin yliopistolla, opiskelijoiden edunvalvonta arjen tärkeissä asioissa, kuten opintotuki, HSL:n opiskelijaliput sekä YTHS:n ja kaupungin yleis- ja mielenterveyspalvelut. HYÖL on poikkitieteellinen yhteisö. Meillä on ehdokkaita jokaiselta Helsingin yliopiston kampukselta. Me haluamme, että opiskelijoiden ääni kuuluu moninaisena HYÖN edustajistossa. Meidän ehdokkaat netissä osoitteessa hyöl.fi/vaalit. Myös somessa @hyöl.ry. Äänestä edustajista vaaleissa yhteisöllisyyden, yhdenvertaisuuden ja asiantuntevan opiskelijoiden edunvalvonnan puolesta.